Ja tämä nauhan leikkuuhan on vuosisatoja vanha perinne, joka symboloi uutta alkua, niin kuin moni teistä tietää. Ja niin myös tämä Metsä Groupin Äänekosken biotuotetehdas on osoitus suomalaisen metsäteollisuuden uusiutumisesta. Se merkitsee tulevaisuutta Suomelle, Äänekoskelle, Metsä Groupille ja sen asiakkaille maailmanlaajuisesti. Ja tässä vihkiäisairuessa ovat mukana myös rakennusprojektin avainhenkilöt, eli tehtaanjohtaja Camilla Wikström, projektinjohtaja Timo Merikallio ja tekninen johtaja Pertti Lehmonen. Tämä on ikimuistoinen hetki myös heille, sillä valmis tehdas luovutetaan nyt Saksien myötä käyttöön ja ovat hienosti täällä myös työasuissa paikalla. Äänekosken biotuotetehtaan menestykseksi.